Älykkäämmät teistä ovat varmasti huomanneet, että tämä laite on sen verran monimutkainen, että se varmasti kiinnostaa Ruotsin salaista palvelua. Se on tyhmää porukkaa, mutta uteliasta. Herra kenraali, saanko kysyä, kuka on laitteen suunnitellut? Eversti luutnantti. Operaatio on salaisuusluokkaa extra large. Eikä siitä kuiskita näiden seinien ulkopuolella. Ja minä toivonkin, että te varmuuden vuoksi hävitätte tämän kokouksen paperit vaikka syömällä. Majuri Hämärämaa, se oli tarkoitettu vitsiksi. No sylkäkää ne paperit suustanne. Pyydän anteeksi, herra kenraali. Доверие между нашими странами само собой ясно. Maitemme välinen luottamus on itsestäänselvyys. Mä en ymmärrä. Maitemme välinen luottamus on itsestäänselvyys. No, nyt mä ymmärrän. Jukatoja just sen takia. Mä voin paljastaa yhden salaisuuden. Meillä on nyt meneillään just semmonen hitomoinen salaisuus, mutta siitä ei saa puhua sanakaan kenellekään. Hei, kai se ymmärrä. Voin mä